Kosken pääräikiä hyvä. Aito kylän toiminta ihminen Kosken päästä osaa laulaa ja puhua. Kaikki muuttuu, niin muuttui aikakin, jos on hyvä aidoksista 2003-2004 sanottu, että Jani Viikon ajaa rauta- ja petrolissa Korsman teknollaan, niin eivät ole luottoja muuttu. Ja sitten Petorin laulua, kuuluuko sieltä laulua Petorin? Dieselmoottori yleistyy suomalaisella maailmalla. Ja se yleistyy siitä huolimatta, että korkeasti koulutetut ja arvostetut asiantuntijat olivat 50-luvun alussa kirjoitelleet vielä, että dieselkone on kyllä oikein taloudellinen ja hyvä ja hyödyllinen, mutta se taitaa olla liian monimutkainen, että suomalaiset osaavat sitä käyttää tai toista. Mutta se on, mitä sä itse tuonut Suomeen suhteessa faktorimerkki, joka on tuossa tosiaan viitellä. No Vinko Mika, sama kysy. Ahaa, siellä on oikein äänimerkki tuota Hannon Petorista. Ja katsotaan, oli tuota Mörkön majuria. Siinä on 40 luvun lopulta erään jälkeen, kun ne toi. Onko tämä aito englannista valmistettu Mörkön majuria? Ei, mutta me yhtään muualla valmistettu. Nehän meni sitten ihan nappiin. Niin, tässä on nyt tämä teispointti ja erikoisuus. Tässä on jo dieselmoottori. Yleensähän merkittävyyden teistyy Fordin omilla kentä tai petrolikoneella. Tässä on perkittymäkone Liter, koska liikuria osattujen avulta jo silloin, mutta Fordilla ei omaa ollut. Ja sitten arvoisa yleisö, Petor-kuoro esiintyy, Petorien laulua nyt, 1, 2, 3. Pellistä pikkuinen merkintä korvaa.
erittäin sama. Professori Korso, joka kuulosteli Volkswagen suunnitteli myös kansainvälistä, mutta sen työkalun tehtaan on Pekan, että perustettiin uusi työkalu. Koska 60-luvun puoleen välissä johonkin ajoittuu. Ja myöskin se hyytyminen Suomessa. Ja niin vaikka Anomat otti käyttöön onkin komean pikkelin kuin perve, eli että se pitää olla sitten täydellinen traktori, mutta ei vähän tuo ollut. Sitten tuossa on nopea traktori, Volvo Booster Diesel. Se tuli tuolta naapurin takaa ja nämä ainakin meillä kotipuolista tunnettiin semmoisena maanteiden kiitomenijä. Kyllä, ja tämähän taitaa olla sitten Boosterin 350. Mutta suunnilleen samannäköinen oli sitten se Booster 4. Niin taas puolestaan liittyy olennaisesti semmoinen unohtunut tieto, että niitä on koottu Porvoita pitkästi tehtaan. Ja tuossa on sitten tämä Allis Almers, eli meillä tai sanottiin Kallis Jalmari. Eikö se ole Kallis Jalmari? Siellä on pottuhaura perässä ja mahtava tyyppinen. Minkä verran näitä Allis Almersia tuotiin traktoreita tuolla? Maasiittokoneenhan niitä on aika paljon. Sotien jälkeen amerikkalaistraktoreita ei saatu suoritteisestaan ollenkaan, ja ne vähän dollarivaluutettuja oli käytettävissä myös halusi käyttää juuri tuonne maasiuntokoneen puolelle ja pyörätraktoreita tuoda sitten Euroopassa. Ja tähän se hallitsen sitten kaatu tai tiipui, koska ei Englannissa valmistu pienet tehteet eivät mene viimeiset kantaneet ja Espoa maahantuojaa ei innostanut nämä suuret kantetta. Espollahan oli hyvä traktorimerkki Luxury, niin minkä takia sitten nähdä vaivaa Allis-Almersin markkinoinnissa. Ja sitten se mikä jäi äsken mainittamatta, että kun toi Seijo ajoi varmalla, International varmalla traktorilla, niin mutta nimen ja maineen amerikkalaisuudesta ja kansainvälisyydestä huolimatta täytyy muistaa, että tuo traktori kuuluu myöskin näiden rauta- ja petrolijuhlien teemaan. Se on nimittäin saksalaisvalmisteinen. Ja silloin kun nuo kansainväliset fuusiot oikein pääsivät alkuun, niin 50-luvun lopussa Suomeen tuodut varmallit, ne olivat IHC:n Saksan tehtaan tuotantoa, ja tuo on juuri semmoinen. Ja arvoisa yleisö, me kiitämme traktorimiehiä upeasta paraatista ja esittelystä, ja näihin traktoreihin voi tutustua sitten tuolla kentällä tarkemmin. Noin 10 minuutin kuluttua esittelemme myöskin noita traktorikerhoja, mutta Jani Wikholm, minkälaiset kokemukset traktoriparaatista? Annahan laulaa! Joo, täytyy sanoa, että aika into piukeena täytyy semmoista todellista messumeininkiä. Tää on onnellinen hyvä olo. Toivottavasti saa tulla joku toinenkin kerta tai tuleekin, mitä saa tulee Forston klubin jäsen tässä. Kunhan nyt töitä ei kerkeä, että tuu käymään. Istuppa vielä hetki sieltä paikalta. Nyt kuvaajat, teillä on mahdollisuus Jani Wikholmia kuvata aidosti Forston Dexter ratissa. Ihan oma traktori on. Ja Saarila Hannu, panepaappa vielä laulua Setorilla näin traktoriparaatin päätteeksi, niin tässä on Keravan miehiä muitakin paikalla.